Mitä näyttely sitten antaa? Mitä se antaa? Kyllä se, uskoisin näin, että jos enimmäkseen me kaikki tietämme kyllä jotain kuten viikingeistä kyllä, tai siis arvamme tietämään. Mutta tämä näyttely tuo esiin koko tämän viikingin elämän, tämän arkipuolen. Tämä on minusta erittäin tärkeää, että nyt kyllä elokuvista on tullut tuttuksi tämä, että se oli vain yhtä taistelua ja velkataistelua, mutta sille mukana oli myöskin ihan tavallista elämää, ihan talupaikas-elämä, myöskin maanviljelyä ja käsityötä. Ja tämä näyttely on sille erittäin tärkeä, että tämä tuo esille kaikki tämän kokonaisuudessa viikingin aikakauden elämän. Mikä se oli, minkälaiset koristeet olivat ihmisillä, kuinka oli tämä laivan tyyppien kehitys, kuinka nämä laivat on rakennettu. Ja myöskin viikinkien matkat. Ja myöskin kyllä oli myöskin taistelujakin, tästäkin on aika paljon ja kaupankäynnistä on tässä näyttelyssä puhetta. Vielä kerran, tämä näyttely on kokonaiskertomus viikinkin aikaisesta